Mitä lisäravinteita treenaaja tarvitsee? Nykyisin jokaiseen tilanteeseen löytyy sopivat lisäravinteet. Harman kukkaro kestää jokaisen lisäravinnepurkin, joten käydään läpi lisäravinteet, joista on oikeasti hyötyä treenaajalle. Kreatiini. Kreatiinin tehokkuudesta on paljon näyttöä. Kreatiini kannattaa nauttia monohydraattimuodossa, koska se on paitsi edullinen myös tehokas. Kreatiinin nauttiminen lisää kehon välittömiä energiavarastoja lihaksessa, jolloin esimerkiksi voimatasot, sarjakestävyys ja lihasmassan kehitys paranevat. Lisäksi kreatiini lisää lihaksen sisäisen nesteen määrää, jolloin lihas näyttää täydemmältä ja tuloksena on jumalainen pumppi. Latausjuoma. Moni latausjuoma sisältää piristäviä aineksia, kuten esimerkiksi kofeiinia. Paras latausjuoma kuitenkin valmistaa elimistöä kovaan harjoitukseen myös vapauttamalla verenkiertoon nopeasti aminohappoja, eli se sisältää EAA ja BCAA-aminohappoja. Moni latausjuoma sisältää myös beta-alaniinia, joka voi aiheuttaa kutinaa ja kihelmöintiä, joka on kuitenkin vaaratonta. Treenijuoma. Treenijuoman tarkoitus on pitää keho nesteytettynä, huolehtia elektrolyyttitasapainosta ja tarjota verenkiertoon nopeasti imeytyviä aminohappoja. Mikäli homman haluaa pitää yksinkertaisena treenijuomaksi käy puhdas aminohappojuoma, joka sisältää EAA ja BCAA-aminohappoja. Ja siihen voi lisätä vaikka pari pauksen suolaa. Palautusjuoma. Treenistä palautumista voi edistää nopeasti imeytyvällä palautusjuomalla. Kun lihakset on pistetty koville salilla, on tärkeää saada proteiinisynteesi eli lihasta rakentava tapahtumien sarja käyntiin nopeasti. Heraproteiini sisältää parhaassa suhteessa lihaskasvuun tarvittavia aminohappoja. Isolaattimuotoinen hera on nopeimmin imeytyvää, eli palautusjuoman on hyvä sisältää ainakin osin heraisolaattia. Proteiinisynteesiä voidaan pitkittää lisäämällä joukkoon eri tahdissa imeytyviä proteiinimuotoja. Hiilihydraattilisä. Hiilihydraattilisä voi olla tarpeen, kun tavoite on kehittää lihasta ja tankata energiaa polttoaineeksi. Dietilläkin voidaan käyttää nopeasti imeytyviä hiilihydraattivalmisteita treenin aikana ja ympärillä, jotta varmistutaan siitä, että keholla on käytössään nopea energianlähde. Hiilihydraattilisä voi olla hyvä hankkia erikseen, eli lataustreeni ja palautusjuomat on hyvä hankkia ilman valmiiksi lisättyä hiilaria, jotta energiansaantia voidaan helposti säädellä lisäämällä hiilihydraattilisää vain tarvittavia määriä.